Tervetuloa Elotalkin seuraan. Näissä uusissa Elotalkin jaksoissa yhdistetään teknologia ja humanismi, insinöörit ja tunteet ja maapallon kestävyys ja ihmisen hyvinvointi. Eikö kuulostakin aika helpolta? No joo, sitähän se ei ole, mutta me olemme ottaneet haasteen vastaan. Me keskustelemme teknologian roolista vastuullisen ja kestävän tulevaisuuden rakentamisessa. Näiden kahden elementin välinen yhteys lienee kaikille aika itsestään selvä, mutta toisaalta sitten se tie puheista tekoihin ei aina ole ihan välttämättä niinkään kirkas. Me kirkastamme tätä kuvaa, me teemme teknologian merkityksestä konkreettista ja me kysymme, että mitä kaikille kestävän maapallon vaaliminen vaatii sekä ihmisiltä että teknologioilta. Ja keitä ovat he, jotka vievät meidät näille teknologian alan uusille mantereille? Siitä puhumme nyt, kun ammattina on ongelmanratkaisu. Ja ongelmia ovat meidän kanssamme täällä ratkaisemassa arvokkaat, arvoisat panelistimme. Tervetuloa teknologiateollisuuden kestävän kasvun johtaja Helena Soimakallio. Kiitoksia, hauska olla täällä. Ja tervetuloa Elomatikin leading advisor Mika Kuhmonen. Moikka. Tervetuloa. Ja sitten Elomatikilta myöskin projekti-insinööri Riikka Perälä. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten, tämä on aina Pertun kohdalla tämä litania, että mitkä valitsee. Mä olen valinnut tietokirjailija, keksijä ja tulevaisuuden selittäjä Perttu Pölönen. Kelpaako tämmöinen esittely? Me puhumme siitä tänään, että keitä tämä maailma tarvitsee juuri nyt. Ja mä ehkä alkuun väittäisin, että se tarvitsee vastuullisuuden matemaatikkoja, jotka ovat sekä kykeneviä että rohkeita ratkaisemaan välillä vähän mahdottomiltakin tuntuvia yhtälöitä. Ja tarvitsemme ehkä ennakkoluulottomia tutkimusmatkailijoita, jotka löytävät ratkaisuja sekä inhimillisiin, rakenteellisiin että teknisiin haasteisiin. Tällainen vaatimaton tehtävä meillä tänään. Ja mä oikeastaan kysyisin teiltä nyt ihan ensimmäiseksi, että minkä ongelman te olette viimeksi ratkaisseet? Pääseekö heti aloittamaan? Vaikka. Olen mielestäni ratkaissut ajankäyttöongelman. Että on melkein niin kuin mennä jo sinne suhteellisuusteorian tasolle, koska nyt hybridiaikana on huomannut, että pitää olla myös oikeasti fyysisesti eri paikoissa. Niin mä oon ottanut kalenterissani semmoisia varoaikoja käyttöön. Että miten viisasta? Mä oon ottanut sellaisen moton, että mä annan kiireen mennä ohi. Mä en tiedä, onko se niin tehokas. Mutta hyvä, tämä oli viisas ratkaisu. Mika? Siis nyt ensimmäisenä, mikä tulee mieleen, niin ei liity työelämään. Ei tarvii. Okei, eli Mercedes-Benzin automaattivaihteiston korjasin ja sain sen kuntoon. Niin ihan itse? Ihan itse. Tämä oli semmoinen viimeinen ongelmanratkaisu. Kertoo taas niin kuin teknisestä kiinnostuksesta. Kyllä. Itse tein ja säästin. Juuri näin. Ja nähtäväksi jää, että miten se sitten kantaa. Ja siinä oli sitä teknistä intohimoa kanssa, koska se pysähtyi tuonne liikennevaloihin ja piti jättää auto siihen ja sitten kaikkea keksiä sitä eteenpäin. Siinä tuli kaikkea sitä. Luovuus oli kunniassa. Joo. Hyvä. Riikka, minkä ongelman olet viimeksi ratkaissut? Toi olikin hankala kysymys tähän väliin, mutta ehkä tulla työelämässä, niin kyllä ratkaisin semmoisen, miten yksi nivelratkaisu saadaan toimimaan, niin se oli semmoinen, että konkreettinen asia, minkä ratkaisi tässä viimeisenä. Että joo. Se tulee ekana mieleen. No niin, mitäs Perttu? No ihan viimeksi tulee mulla eilen, mä palautin uuden kirjan käsikirjoituksen, niin siinä on hirveästi pieniä ongelmia koko ajan. Miten tosta mennään tonne, miten nämä saa yhteen, miten tämä liittyy tohon ja se on semmoista jatkuvaa niin kuin pienten asioiden viilaamista, varsinkin loppuvaiheessa. Tuliko siellä joku aha-elämys? Joku hieno silta, jonka sait rakennettua? Siis sen huomaa, kun mä oon opiskellut säveltämistä alun perin. Se on ihan sama asia kuin kirjoittaminen, koska siinä mietitään, miten täältä päästään tonne, miten huomio pidetään, miten sitä rakennetaan. Ja yksi sävellysopettaja joskus sanoi, että säveltäminen on taiteiden taidetta, eli asioiden välisiä ylimenoja, siltoja. Ja näinhän se on kirjallisessakin sen teoksessa. Huomaa, ja kaikessa puheessa myös, että se on monesti niin kuin jotenkin
saumoittamista tai jotain sellaista. No mut hei, mehän otetaan tähän seuraava sauma. Mä en tiedä, miten taitavasti se on rakennettu, mutta tässä se nyt tulee. Me puhutaan tänään teknologiasta ja sen merkityksestä ja erilaisten isojen ongelmien ratkaisemisesta, niin mä kysyisin, että mikä on teidän suhteenne teknologiaan? Ja mä ajattelin, että Mika voisi aloittaa. Me kuultiin tuossa jo äsken aika tämmöinen konkreettinen suhde, mutta miten sä kuvailisit sun suhdetta teknologiaan? On se sitten ammatillisesti tai henkilökohtaisesti? Joo, siis kyllä siis ajatellaan, että itse olen aina ollut sitä kiinnostunut ja edelleen kiinnostunut. Varsinkin tämmöinen niin kuin mekaaninen tekniikka ja muuta, niin tykkään purkaa ja korjata ja tehdä tällaista näin. Ja samaa tulee oikeastaan tästä työelämässä, että se on semmoista niin kuin, miten mä sanoisin, autoihin tulee vika, ne pitää korjata. Työelämässä tulee insinöörille haasteita vastaan, ne on tiettyjä pieniä helppoja vikoja, mitkä on niin kuin helppo sitten niin kuin korjata. Ja niin itse tykkään ongelmanratkaisusta ja miten mä sanoisin, myös tämmöisestä niin kuin uuden oppimisesta joka kerta. Eli aina kun sä jotain uutta alat katsomaan, niin silloin sä myös opit jotain uutta siitä niin kuin ongelmasta ja ratkaisusta. Joo, ja sä oot myös tekniikan tohtori, eikö niin? Joo. Eli sä oot vienyt aika pitkälle myöskin tämän tutkimuspuolen. Joo, siitä tuli joskus kauan aikaa sitten niin kuin tavallaan tehtyä, mutta nyt siitä on jo pidemmän aikaa, mutta se oli semmoinen niin kuin omanlaisensa tavallaan, miten mä sanoisin, kokemus ja oppi hankkia, että pystyy semmoisenkin tekemään. Tervetuloa, tohtori Kuhmonen. Seuraamme tänään. Otetaan Perttu seuraavana. Mikä on sun suhde teknologiaan? Teknologia, mä näen sen, se on kaikki kaikessa. Se mahdollistaa ihmisarvoisen elämän. Aika moni meistä olisi melko hyödyttömiä elämän silmälaseja. Tai monilla on niin huono käsiala, että tietokone pelastaa niiden niin kuin elämän tietyssä mielessä. Että mä näen, että se on niin keskeinen osa sitä, että me voidaan elää hyvää elämää. Että se on kaikki kaikesta, niin kuin mä sanoin. Mutta samaan aikaan, kun olen itsekin niin kuin Piilaaksossa nähnyt tavallaan sen semmoisen niin kuin välillä sokeankin uskon siihen, että uusi teknologia on aina hyvä ja meidän pitää nopeasti niin kuin levittää sitä, meidän nopeasti kehittää sitä, niin viime aikoina on tullut vähän semmoisia pohdintaa, että kun teknologiahan liittyy aina arvot. Että me halutaan tehdä nopeampaa, helpompaa, mikä se onkaan se arvo, mutta se, että se muuttaa meidän käyttäytymistä, se muuttaa meidän ajattelua, se muuttaa meidän arvoja, kun me annetaan sen teknologian levitä ja yleistyä. Niin mä oon viime aikoina ehkä sitten vähän saanut semmoisia harmaan sävyjä, että se ei ole itsestään selvästi hyvä asia, vaan meidän pitää olla aika varovaisia myös siinä, että me ei tehdä vain jotain uutta, koska se on uutta, vaan että miten se aidosti, miten se muuttaa meitä, niin vähän ehkä skeptisemmäksi tuli. Me saadaan tästä ehkä keskustelun aikana esimerkkejä vielä. Riikka, entäs sun suhteesi teknologiaan? No työelämän kannalta niin se on tärkeä työkalu. Se auttaa monessa asiassa hyvin paljon, että sitä tarvii siinä päivittäisessä työssä tosi paljon, mutta henkkotasolla niin tämä on vähän huono insinöörivastaus ehkä, mutta se on mulle semmoinen pakollinen paha, että se on varmaan semmoinen, että no joo, mulla ei ole uusimpia kännyköitä eikä mitään uusimpia teknisiä laitteita, että varmaan se on siitäkin osittain, että kun sitä tekniikkaa käyttää niin paljon töissä ja pyörii sen teknologian ympärillä, niin sitten vapaalla niin tehdään jotain ihan muuta. No se kuulostaa sinänsä kyllä ihan hyvinvoinnin kannalta ihan terveelliseltä ratkaisulta. Mitäs Helen? No mä oon vähän erilainen insinööri, kun mä varmaan niin kuin siviilissä nukkusinkin mun makitat kainalossa, niin kuin annettaisiin lupa. Siis työssä teknologiateollisuuden kestävän kasvun tematiikka, kaikki liittyy teknologiaan. Mä näen itseni ehkä semmoisen kuin teknologian ilosanoman välittäjänä ja uusien mahdollisuuksien kautta inspiroijana, on ne sitten päättäjiä tai meidän jäsenyrityksiä tai asiakastoimialoja tai mitä ikinä. Eli teknologia on niin kuin rakas ystävä. Ja sitten taas tuolla siviilipuolessa, niin kyllä, sillä on vahva semmoinen niin kuin välinearvo, että jos pitää joku asia tehdä, niin kyllä mä sen yleensä jonkun työkalun tai teknologian avulla pyrin tekemään. Mutta samaan hengenvetoon täytyy myöntää, että nuorten äitinä, niin kyllähän mua jurppii ihan hirveästi, että niin kuin me eletään koko ajan vaikkapa niin kuin siinä virtuaalikäyttöliittymän rajapinnassa. Että jotenkin unohtuu niin kuin se, että me kuitenkin ollaan täällä ihan oikeassa maailmassa tunteineen ja tuoksuineen, niin
jotenkin vähän semmoinen ambivalentti suhde, niin kuin just Perttu ja Riikkakin sanoi. Tämä on itse asiassa ihan hyvä, että tässä on heti tämmöisiä erilaisia sävyjä tämän teeman käsittelyssä, mutta mä ehkä kuitenkin haluaisin, että aloitetaan mahdollisuuksista. Kyllä me löydetään esteetkin niiden mahdollisuuksien hyödyntämiseen, mutta mitkä on teidän mielestä ne teknologia-alan suurimmat mahdollisuudet tällä hetkellä, kun mietitään, että on paljon lokaaleja ja globaaleja ongelmia ja haasteita, mitä halutaan ratkaista, ja teknologia on kuitenkin aika lailla siellä ytimessä monen haasteen ratkaisemisessa, niin mitkä ne on ne mahdollisuudet, mitä voidaan teknologian avulla ratkaista? Itse lähtisin itse asiassa semmoisesta, että tämmöisellä, niin kuin, miten mä sanoisin, ei-digitaalisella teknologialla, niin me pystyttäisiin niin kuin tänä päivänä ratkaisemaan itse asiassa nämä kaikki ilmasto-ongelmat ja muut, koska se on enemmän vaan niin kuin raha- ja resurssikysymys, että teknologia sinänsä on niin kuin olemassa, jos se haluttaisiin vaan tehdä. Ja itse muutenkin tässä teknologiassa on enemmän tämmöiseen, niin kuin, miten mä sanoisin, mekaaniseen teknologiaan ja koneisiin ja laitteisiin ja tämmöiseen niin kuin keskittynyt, eikä niinkään tämmöiseen digitaalitekniikkaan. Että itse uskoo paljon enemmän tämmöiseen niin kuin perinteisempään teknologiaan kuin tähän digiteknologiaan. Tavallaan tämmöisenä niin kuin tulevaisuuden tuojana, että digi on niin kuin viihdettä ja ajankulua ja tämmöistä, ja tiettyä ehkä tuottavuutta voi saada, mutta kyllä se on tämä kova rauta ja siihen liittyvä teknologia, mikä sitten loppujen lopuksi tämä meidän maailmaa parempaan suuntaan sitten muuttaa. Ja toki digitaalinen siellä apuvälineenä. No vahvasti. Se on käyttää niitä laitteita ja ohjaa ja tämmöistä näin, mutta se on taas sitten semmoista niin kuin insinööriteknologiaa sitten kanssa. Joo. Pertulla oli selvästi jotain mielessä. Mä jatkan tosta, koska mä ajattelen samalla tavalla, että teknologia, me voidaan valtavia ongelmia ratkaista ja mitä nopeammin teknologia kehittyy, niin sitä parempia työkaluja me koko ajan saadaan. Mutta siinä se digiteknologia ehkä voisi tulla hyödylliseksi, että se muuttaa tosi tehokkaasti ihmisten käyttäytymistä. Ja se on niin se, jos me halutaan uusia rutiineja, me halutaan tehdä uusia tapoja ihmisille niin, että ne eläisi kestävämmin, niin siinä tavallaan se rajapinta, mikä meillä on jo nyt, me ollaan tavallaan kaikki siinä järjestelmässä jo valmiiksi kiinni, niin pitää vaan miettiä, että miten sen järjestelmän pitäisi toimia, niin että me kannustetaan, ohjataan, autetaan ihmisiä elämään esimerkiksi kestävämmin, niin kyllä me mä sanoisin, että tarvitaan kaikkia mahdollista teknologiaa. Eli viestintävälineenä tietyllä tavalla tuossa kohtaa. Niin, jos miettii vaikka ilmastonmuutosta ilman internettiä, niin ihan eri tavalla olisi ollut haasteita ehkä sitten levittää tietoa tai ylipäätään muodostaa kollektiivisesti mielipiteitä. Helen. Niin, ja siis mä toisin nämä yhteen, että se on juuri näin, että kyllä voimansiirto on kaikki kaikessa, niin kuin on myös lämpöenergian siirto, eli tavallaan se teknologian kyky ratkaista kaikkia näitä meidän isoja ongelmia, on se sitten sitä ilmastonmuutokseen sekä hillintää että sopeutumista, luontokadon torjuntaa, siihenkin liittyy teknologisia ratkaisuja, puhumattakaan materiaaleista, uusista materiaaleista, materiaalien kierrätyksestä, muusta kiertotaloudesta. Se kaikki linkittyy jollakin tavalla jossain kohti teknologiaan. Mutta toden totta näin, että mikään mun mielestä teknologian osa-alue ei edes se koneen suunnittelu eikä se digitaalisuus yksistään tee autuaksi, vaan se hienoushan tulee siitä, että miten me voidaan aina ikään kuin sitä kokonaisuutta optimaalisesti kuhunkin tarpeeseen, kuhunkin haasteeseen hyödyntää. Ja sitten 2 semmoista knoppitietoa inspiroidu eilen. Meillä oli Tampereella iso valmistavan teollisuuden juttu, niin siellä yksi keynoteri sanoi hyvin, että it's not about technology, it's about culture. Eli sitten jos me puhutaan näistä haasteista ja niistä muutoksista, niin se vaatii myös sen inhimillisen leijerin siihen päälle, kuinka me käytämme sitä teknologiaa, kuinka ja millaisella ambitiolla me haetaan sitä ratkaisua. Ja toinen knoppitieto, tämä on EU-komissiosta, että kuulemma ilmastonmuutoskysymyksessä, niin meillä on jo 80% kaikista niistä ratkaisuista, mitä tarvitaan hiilineutraaliuteen, niin nyt jo teknistaloudellisesti käyttökelpoisia ja olemassa. Mutta sehän ei poista sitä, että meillä on sitten se 20%, joka on aika viheliäistä hommaa. Että siellä tulee se tutkimus, kehitys ja innovaatiotarve myös, ja se insinöörin loppumaton hinku kehittää aina vaan uutta. Mikä se on se Riikan into, kyltymätön into kehittää uutta? Millaisia ongelmia sä oot ollut urallasi ratkaisemassa? Millaisia mahdollisuuksia sä työn kautta näet? Niin, miten insinööri pystyy vaikuttamaan. Totta kai niin kuin meidän asiakkaiden kautta, että asiakkailla on mielenkiintoisia projekteja, joilla myös pyritään parantamaan maailmaa, niin siinä ollaan heidän apuna ja tukena sitten keksimässä niitä teknisiä ratkaisuja, niin siinä saa olla mukana ja kyllä intoa riittää. Koetko sä olevasi siellä ihan ytimessä?
joka päivä, että tässä minä nyt ratkon maailman suuria haasteita. Joo, ehkä se ei ihan niin ihana autuasta ole, että joo, mutta kyllä sen välillä tajuaa silleen, että oikeastihan nämä on isoja juttuja, mitä me tehdään ja pystyy jollain pienellä panoksella niin vähän vaikuttaa. Liittyykö tähän tematiikkaan jotain sellaisia myyttejä, mitä te haluaisitte murtaa? Ehkä tuossa tämä niinku perinteinen teknologia ja sitten digitaalisuuden sellainen ehkä liitto nyt on mitä ei hirveästi pohdita. Mieleen tulee se, että mä vaikka ilmastonmuutosta ajattelen, tämä on taas niinku omaa mielipidettä, mutta näen se enemmän sillä tavalla, että ihminen ei ole kumminkaan sillä tavalla kauhean niin kuin valistunut ja tämmöinen, että tekee aina oikeita päätöksiä. Että mun mielestä enemmän niin kuin oikeita päätöksiä ilmastonmuutoksen suhteen on se, että me tehdään näitä insinööriratkaisuja sinne taustalle, jotta tästä maailmasta tulee ihmisille niin kuin tavallaan ilmastoystävällisempi. Oli ne valinnat mitkä vaan, tai ne pakottaa aina valitsemaan sen paremman ratkaisun ilmaston kannalta. Ja siinä me insinöörit ollaan niin kuin suuressa tavallaan, miten mä sanoisin, niin kuin vastuussa ja kehittäjänä sillä puolella. Ehkä kaikissa niin kuin monimutkaisissa ongelmissa, niin riippuen, että keneltä kysyy, saa tietenkin eri vastauksia. Ja ilmastonmuutos on, mä näkisin just semmoinen ongelma, että jos me kysytään poliitikolta, miten sä ratkaiset ilmastonmuutoksen, ne tulee tietystä kulmasta sieltä, lainsäädäntö, regulaatio. Sitten jos kysytäänkin yrittäjiltä, ne sanoo, että no yritys tekee paljon ketterämmin päätöksiä kuin yksikään hallintomaailmassa. Päivässä voidaan tehdä nyt ja se menee rajojen yli se meidän vaikutus, mitä me saadaan aikaan. Että näin, että näkee ihan eri tavalla se ongelma. Sitten kun kysytään niin kuin teknologia ihmisiltä, insinööriltä, niin sanoo, no kohta lennetään sähköllä, sitten tulee vetyjä. Että mennään niin teknologian se ratkaisu. Kysytään opettajalta, sanoo, että kaikki lähtee koulutuksesta. Ja sitten kun kysytään taiteilijoilta, niin sanoo, että tarvitaan niin kuin tunnetaustalle, että elokuvia, musiikkia, dokumentit, kulttuurimuutos, niin silloin iso massa liikahtaa. Mitäs kun kysytään Perttu Pölöseltä? Niin se on kaikki tämä. Ja tämä on tavallaan se, että niin kun, jos me tullaan niin kun yhdestä kulmasta kaikki, niin voi olla, että me ollaan keskenään samaa mieltä. Että sehän on muuten just näin, eikö vaan? Mutta sitten me ratkaistaan sitä ongelmaa niin kun vain vähän. Että se ei niin kun kadonnutkaan mihinkään. Että me ei niin kun ymmärretty kunnolla niitä ehkä keskinäisriippuvuuksia tai niitä juuria. Ja sitten se ongelma vaan tulee takaisin, tai se tulee eri muodossa takaisin. Niin sen takia se, että meillä olisi todella sitä poikkitieteellistä taiteellisuutta, sekä sitä niin kuin humanismia että sitä insinööriä, niin se olisi niin kuin äärettömän tärkeää, että me pystytään oikeasti tämä niin kuin iso ongelma taklaamaan. Että jos mietitään, mä nyt ehkä vähän provosoin, mutta että ratkaiseeko opettajat kaikkia koulutuksen haasteita? Ratkaiseeko lääkärit kaikkia terveydenhuollon haasteita? Että vaikka ollaan kentällä ja ymmärretään niin kuin siitä tekniikasta, niin tavallaan me tarvitaan, siihen liittyy niin moni asia. Jos tänä päivänä kysyy, että voidaanko me ratkaista vaikka nälänhätä maailmasta, niin joo. Totta kai voitaisiin, jos haluttaisiin. Voitaisiinko me nostaa kaikki ihmiset köyhyysrajan yläpuolelle? Niin joo, mahdollistaa. Mutta oli se jo 60 vuotta sitten. Et nyt meillä on 60 vuotta aikaa odottaa, että nyt pitäisi ratkaista ilmastonmuutos. Mitä me ollaan opittu aikaisemmin? Että miten me saadaan niin tämmöinen viheliäs monimutkainen ongelma todella katoamaan, eikä vain jotenkin. Niin. Tähän tulee mieleen tästä regulaatiosta ja oikeastaan niin kuin politiikasta, että mietin, kun tuli Elomaticille reilu 10 vuotta sitten, niin silloin me vielä suunniteltiin, miten mä sanoisin, että lainausmerkeissä savupiippuja ja tällaisia näin. Ja niitä oli aika paljon erilaisia niin kuin voimalaitoksia, saattoi käyttää öljyä, turvetta, tämmöistä näin. Niin nythän nämä on niin kuin loppunut tyystin, eli tämä poliittinen ohjaus, regulaatio vaikuttaa tosi paljon siihen, mitä meidän projektit on, että ne on muuttunut aivan tyystin oikeastaan tämmöiseen kestävään kehitykseen ja asiakkaat, ketkä meiltä tilaa, niin se on niin kuin sisään kirjoitettuna ja itsestäänselvyys tänä päivänä, että viimeisen 10 vuoden aikana tämä on valtavasti muuttunut tämä homma. Ihan nyt kun itse asiassa tätä varten niin kun näitä asioita miettii, niin tajusin, että kuinka älytön se muutos on ollut ja se muutos on niin kuin menossa ja se tulee ihan varmaan niin kuin vaikuttamaan ja se ei lopu, että sen tavallaan niin kuin, miten mä sanoisin, inertia tai gravitaatio, mikä on, niin se vie kyllä niin kuin maaliin asti mun mielestä tällä hetkellä. Otetaan ihan ennen kuin Helena pääsee ääneen, niin otetaan tuon Pertun ajatuksen semmoinen nopea tämmöinen kyllä-ei-tyyppinen kysymys. Kuinka moni teistä on sitä mieltä, että pitää lisätä merkittävästi enemmän tämmöistä poikkitieteellisyyttä ja taiteellisuutta, poimin myöskin sen sanan, teknologian tekijöiden keskuudessa, teknologian kehittäjien keskuudessa? Kyllä, niin käsi ylös. Kaikki oli samaa mieltä. Vähän oli tämmöinen. Oli siinä. Niin, mä sen takia laitoin siihen sen sanan siihen väliin. Koska kumminkin näen, että me insinöörit ollaan kumminkin tämmöisiä niin kuin aika monitieteellisiä ja miten mä sanon humanisteja ja tällaisia, että ei se meistä niin kuin tavallaan puutu kumminkaan. Että ei me olla
kumminkaan pelkkää Exceliä tai kaavaa, että kyllä meissä se ihminenkin on. Joo, mä näen. Sano samaa just sitä, että ei se ole, että kun ollaan teknologia-alalla, niin vihataan luontoa ja taidetta ja kaikkea. Eli arvotasapaino on niin kyllä, olemassa myöskin insinööreillä, diplomi-insinööreillä. Insinöörikin on ihminen tavallaan. Niin. Se on joo. Nyt Helena, sä pääset ääneen. Jos muistat vielä, mitä piti sanoa. Suunnilleen, mutta siis tästä on niin helppo vaan nopea kommentti, että kun kysyt, mitkä on ne myytit, mitä pitäisi muuttaa, niin ehkä tässä just tuli hyvin se, että yksi selkeä myytti on jotenkin, että insinööri ei pysty ajattelemaan vain kuin laput silmillä. Totta kai me voidaan. Ja totta kai aina kun se asiakas vaikka asettaa meille ratkaistavaksi jonkun suunnittelukokonaisuuden, niin eihän siellä ole vain yhtä tavoitetta, vaan siellä on niinku yhä kasvava määrä tavoitteita. Tänä päivänä enemmän vaikkapa sosiaalisen vastuun tavoitteita, mitä pitää sillä, no ei ehkä enää savupiipulla, mutta vaikkapa teollisuusprosessilla tai jollain kokonaisuudella ratkaista. Mutta se, mitä mä olin sitten alun perin tässä huiskuttelemassa, että hei, nyt mä haluan kanssa sanoa, niin mä tykkään kauheasti sellaista kuvasta, joka alun perin, se taitaa olla Sitrassa ollut, jos on niin kuin muutosteoria. Että tavallaan kun meillä on aina joku vakiintunut semmoinen järjestys, jossa on sitä taloutta ja ympäristöä, vaikka mitä tasapainoisia toimijat ajattelee, että no näin tämä maailma nyt makaa. Niin sitten kun rupeekin tulemaan toisaalta se sääntelyn paine ja sellaisen ikään kuin jopa arvomuutokset siellä yhteiskunnassa. Ja toisaalta täällä alhaalla näähän rupeaa kaiken maailman yritykset ja toimijat ja kansalaisjärjestöt miettimään, että ehkä tämä nykyinen järjestys ei olekaan se paras, eli tapahtuu liikehdintä. Niin se on niin kuin, eikö YouTubessa ole semmoinen hydraulipuristi-kanava, niin tämä maailmanjärjestys menee vähän niin kuin sellaiseen hydraulipuristimme, että ylhäältä tulee painetta, tavoitteita, vaatimuksia ja alhaalta alkaa kupliakin ratkaisuja, joista sitten aika näyttää, että mikä niistä menestyy ja näin. Mutta se räsäyttääkin rikki tavallaan sen vakiintuneen olomuodon. Ja edelleen siinä muutosteoriassa niin sanotaan, että se paras politiikkatoimi, ja nyt hei, tämä tulee lobbarisuusta vähän niin kuin jännällä tavalla, niin kuulemma parasta niin kuin uudelleenrakennusmateriaalia on itse asiassa vahva sääntely. Että on niin kuin selkeä näkymä siitä, että miten tästä eteenpäin, mitä tavoitellaan. Se liittyy ennustettavuuteen ja vakaaseen toimintaympäristöön. Ei se tavallaan vaaditaan siinä räsähtämisvaiheessa sitten sitä vahvaa vaikkapa regulaatiota ja tavoitteen asetantaa, jotta se uusi normaali voi syntyä. Mun mielestä se on tosi kiinnostavaa ja siksi mä viittasin tähän lobbarin, voisiko sanoa, mielenmaiseman ristiriitaisuuteen. Niin oliko se niin, että eihän sun näin kuulu puhua? Upsista. Mutta siis pointtina, että me tarvitaan myös sitä suuntaa kaikessa muutoksessa. Mun mielestä hyvä pointti, koska tuo regulaatio taas, niin insinöörithän joutuu työssään niin soveltamaan näitä annettuja, miten mä sanoisin, ohjeita, sääntöjä, lakkeja ja regulaatioita. Että jos näitä laitetaan niin kasaan, niin on lähtötietoja insinööreille taas suunnitellaan näitä ratkaisuja. Eli mitä enemmän ne ohjaa, niin sitä enemmän insinöörit suunnittelee semmoista, mikä on parempaa tälle tulevalle kehitykselle. Että tämä on ihan käsi kädessä käy. Jos mietitään nyt tätä kehitystä ja muutosta ja näiden ongelmien ratkaisemista, niin tässä on joitakin haasteita ehkä jo tullut vähän esille, tai ainakin, että mitä tarvitaan enemmän tai lisää tai mitä pitää ottaa huomioon. Mutta mitä ihan selkeitä esteitä te tällä hetkellä näette, sellaisia purettavia asenteita, toimintatapoja, mitä tahansa, mihin pitäisi nyt erityisesti kiinnittää huomiota? No, mä sanon tosi lyhyesti, koska toistan itseäni. It's not about technology, it's about culture. Eli siis tavallaan se kulttuurinen muutos, ajattelutavan muutos ja rohkeus. Jos me ollaan vaikka, niin kuin mäkin katson, että mä niin kuin edustan suunnittelutoimialaa täällä, niin siellä usein sitten sitä pallotellaan, että kun asiakas ei oikein uskalla vaatia tai että eihän me voida tehdä mitään, mitä asiakas ei ikään kuin toivo. Niin kyllä mä näkisin, että sitä rohkeutta puolin ja toisin, sitä kulttuurista muutosta myös riskinottoon pitäisi meidän ehkä saada enemmän aikaisemmin. Miten te näette nyt siellä niin kuin tekijöinä? Onko tämä realistista, mitä tässä niin kuin teiltä odotetaan myöskin innovaattoreina? Siis mun mielestä, niin kun, miten mä sanoisin, insinöörityön tavallaan niin kuin ainut rajoite on tämmöinen, niin kuin, miten mä sanoisin, aika ja resurssi, eli raha. Eli jos on niin kuin rahaa ja resursseja, niin insinöörit kyllä ratkaisee ihan kaikki ongelmat.
ihan niin kuin löytyy, mutta se vaatii sitten niin kuin semmoista tiettyä niin kuin kärsivällisyyttä, riskinsietokykyä ja riskit ratkaistaan, ongelmat ratkaistaan, kun on osaamista ja rahaa. Eli päästään tietyllä tapaa tämmöiseen niin kuin rahoitukseen ja kärsivällisyyteen ja tiettyyn niin kuin aikajänteeseen, niin sen kautta kyllä niin kuin ratkaisut aivan varmaan löytyy. Että jos on niin kuin kauhea kiire ja vähän rahaa, niin silloin ei löydy ratkaisu. Eli eikö sellaista tilannetta ole, että asiakkaalla on täysin epärealistiset odotukset? On. Vai onko ne vaan suhteessa rahaan? Rahaan tai aikaan, joo. Eli kaikki onnistuu, Niin. okei. Siis niin kun, insinöörit ratkaisee ihan mitä vaan. Kato kaikkea ympärillä, mitä me ollaan tehty. Kaikki kännykät, systeemit, jutut, mitä on, niin kaikki on insinöörit tehnyt, mitä käytetään. Ja osittain vähän semmoistakin, mitä ei ehkä tarvitsisi keksiäkään, viitaten Pertun avauspuheenvuoroon. Joo, ei tarvitsisi keksiä, mutta ihmiset haluaa. Joo. Niin. Aivan. No mä voisin vielä tuohon lisätä sen, että kyllä ne siis asiakaskin oikein kannustaa siihen, että innovoikaa, keksikää vähän niin kuin ajatelkaa boksin ulkopuolelta ja että saa niin kuin saa keksiä uutta ja ihmeellistä ja se on nykyään enemminkin semmoinen, mikä asiakaskin toivoo, että ei mennä sitä perinteistä linjaa, vaan voi ehdotella ihan niin kuin jotain uutta ja ihmeellistä ja jänniäkin juttuja. Kuinka paljon siellä odotuksissa on vaatimuksia tai toiveita nimenomaan vastuullisuuden ja kestävyyden suhteen? Siis se on oikeastaan niin kuin itsestään selvä ja se on rakennettu siihen systeemiin mukaan. Että ainakin täällä Suomessa kaikki nämä oikeastaan toimeksiannot ja tämmöistä näin, se on siellä sisäänrakennettuna oikeastaan se, että kyllä se on niin kuin insinööreillä alkaa olemaan kanssa niin kuin DNAssa, niin kyllä me sitten, jos ei sitä ole, niin kysytään ja kyseenalaistetaan asiakasta, jos ei siellä sitä niin kuin ole mukana. Joo. Perttu, esteitä. Nyt. Niin, mä mietin sitä yhtenä esteenä ehkä se semmoinen, että kun nyt puhutaan siitä vähän niin kuin, että tästä niin poikkitieteellisestä taiteellisuudesta, että yhteistyötä tarvitaan ja se on välttämätöntä, niin pitää niin kuin varoa, ettei siinä mennä tavallaan semmoiseen, että joku on niin kuin hyödyllisempi, joku on niin kuin vähemmän hyödyllinen tai että meillä on niin kuin eri vahvuuksia ja niitä vahvuuksia me tarvittaisiin niin kuin yhteen. Ja sitä me ei ehkä aina onnistuta tekemään kunnolla. Jos mä annan ihan konkreettisia esimerkkejä, niin vaikka koodari, kun se näkee ongelman, niin mitä se tekee? Se pilkkoo sen pienempiin osiin, eikö vaan? Lakimies on tosi hyvä tulkitsee tekstiä. Floristi lähtee miettimään vaikka estetiikkaa edellä, eikö vaan? Meillä on kaikilla niin eri työkalupakki ja kaikki omasta mielestään voi ratkaista ongelmia, mutta siellä niin kuin eri asiat painottuu siinä niin kuin tavassa lähestyä. Ja nyt jos me niin kuin tullaan liikaa sieltä yhdestä kulmasta, niin tietyt asiat painottuu enemmän. Ja nyt me tarvittaisiin ehkä just sitä, että me niin kuin saataisiin erilaisia ihmisiä, eri ikäisiä myös. Se on ihan selvä, että 20 diversiteetti siinä mielessä. Että se on niin kuin elinehto, että me niin kuin ymmärretään, että se ongelma ei ehkä ole niin yksinkertainen, mitä omasta vinkkelistä näyttää, koska tietenkin se oma näkökulma on, kaikki aina ajattelee, että se on niin kuin, kun siitä on kokemusta, että tämä on niin kuin se, että poliitikko ajattelee, että lainsäädäntö on se tärkein, eikö vaan, ja opettaja miettää, että koulutus on se tärkein, niin jotenkin mä näen, että meillä on niin kuin hirmu paljon, meidän pitäisi niin kuin, no niin monimutkaisia ne ongelmat, niin me tarvitaan sitä diversiteettiä niin kuin oikeasti, että siinä pitää niin kuin onnistua. Ja se on ehkä se este. Niin ja myöskin siis siinä diversiteetissä sitten organisaatiokulttuuria, mihin Helena viittaa, missä pystytään luomaan ilmapiiri, jossa se diversiteetti on rikkaus ja jossa uskalletaan tuoda asioita esille, uskalletaan myöskin ehkä olla eri mieltä. Mehän olemme aika konsensushakuinen kansa. Mitenkäs Elomatikilla esimerkiksi, kun teillä tulee joku sellainen tilanne eteen, että te olettekin eri mieltä, että ei tätä näin ratkaista, vaan jollain toisella tavalla, niin mitä sitten tapahtuu? Insinöörityössä itse arkipäivää tämmöinen, koska niin ratkaisut, mitä insinöörit tuottaa, on aina uusia, niitä ei ole koskaan aikaisemmin tehty. Niin siinä niin kuin pakostikin tulee semmoista niin kuin tavallaan pallottelua ajatusten kanssa, että onko tämä väärin ja miten tämä menee. Joutuu heittämään niin kuin ideoita, mitkä tulee luultavasti tyrmätyksi tai jotain muuta, koska muuten sitä uutta luovaa ratkaisua ei synny. Ja tämä tulee niin kuin iso tai pieni projekti, se on aina uniikkia, uusia, sitä ei ole aikaisemmin tehty, niin siihen aina niin kuin liittyy tämmöinen näin. Ja miten mä sanoisin, insinöörit on tähän tottunut, eli pystymme sitä niin kuin hyvässä hengessä tavallaan tyypillisesti käymään läpi.
Että asiat riitelee, mutta ihmiset ei. Eli se on kumminkin aina ryhmätyötä ja tällaista näin, mitä tehdään, että harvoin tehdään sillä tavalla, että joku yksinään purtaa jossain, vaan tyypillisesti niin kun projekteissa on useita, jos ei useita kymmeniä ihmisiä ja kaikki joutuu pallottelemaan ja heittämään niin kuin asioita ja pitää olla diversiteettiä, erilaisia ihmisiä ja ekstrovertteja, introvertteja ja tuodaan niitä ajatuksia sitä kautta, että taas sitten löytyy se uusi ja hyvä ratkaisu, että insinöörityö on paljon sosiaalisempaa ja luovempaa kuin mitä, niin kuin, miten mä sanoisin, alan ulkopuolelta katsova kuvittelee. Riikalla oli lisättävää. Ei, kun mun mielestä se on se insinöörin työn rikkaus se, että vähän kiistellään ja väitellään, että mikä nyt olisi se paras ratkaisu. Mutta kyllä se täytyy tunnustaa, että kyllä joskus vähän kirpasee, kun on itsellä omasta mielestään maailman paras ajatus ja sitten siinä porukka järjestää ja rupeaa tyrmäämään sitä tai keksii parempaa, mutta hei, siihen pitää tottua. Eikö hyvän idean merkki ole aina se, että kun sen sanoo ja lausuu ääneen ja kaikki muut sanoo, että ei toi onnistu? Niin eikö se ole se merkki, että nyt tämän äärelle pitää pysähtyä? Mä oon jostain kuullut tämmöisen. Semmoista lentävää lausetta, että jos sä odotat sitä hetkeä, että kaikki on sun kanssa samaa mieltä, niin sä tulet myöhässä. Joo, että se hetki just näin. Sama asia toisinpäin. Joo, Helen. En tiennytkään, että mulla on aina tosi hyviä ideoita. Niin kuin olla no niin, nyt kato, sä opit jotain tänään. Juuri näin, pelasti päivän. 2 pointtia. Toinen liittyy tuohon, että onko se niin kuin sisäänrakennettu nykyisin tämä kestävä kehitys ja vastuullisuus kaikkiin toimeksiantoihin, niin kyllä mä uskallan väittää, että kyllä on, niin kuin tässäkin nähtiin. Ja mä perustelen sitä historialla. Eli tavallaan mehän on aina tehty insinöörimaailmassa itse asiassa kestävän kehityksen mukaisia ratkaisuja. Niitä ei ole ehkä kutsuttu sillä nimellä, koska on pyritty vaikkapa materiaalien tehokkaaseen käyttöön, joku siltasuunnittelu, siellä oli oikein niin kuin kisa, että kuka tekee hoikimpia siltarakenteita, tai sitten energiatehokkuus, koska se on kaikki ollut aikoinaan ehkä taloudellisen tehokkuuden, voisiko sanoa ajurin tai tavoitteen täyttämistä, mutta samalla onkin itse asiassa tehty myös mitä suurimmassa määrin kestävää kehitystä. Ja sitten mitä tulee tähän niin kuin yhteistyöhön ja näkökulmien yhteensovittamiseen tai sen ongelmanratkaisun äärelle tuomiseen, niin tosi kiinnostavaa on mun mielestä tällä hetkellä seurata. Tämä pikkasen hyppää, mutta on tärkeä asia. Hyppää rauhassa. Joo, niin siihen, että miten me pystymme tällaisessa uuden tyyppisessä työmaailmassa, joka osin on siitä hybridiä, mutta osin myös entistä kansainvälisempää, entistä monitieteisempää, entistä moninäkökulmaisempaa, niin minkälaisia meidän työkalujen, työympäristöjen, virtuaalisten ja fyysisten pitäisi olla, jotta se mahdollistaa sitten sen parhaan mahdollisen yhteistyön. Koska sehän ei ole pystypainia tasatunnein, vaan se on jotain sellaista, että meillä on joku hetki siinä suunnittelitoimeksiannossa, jossa on vaikka tärkeää tuoda vaikkapa käyttäjän esteettömyysnäkökulma. Niin silloin on hyödyllistä käyttää sellaisia henkilöitä tai tahoja, joilla on osaamista siitä. Ja jos sen toisessa hetkessä pitää sen nivel suunnitella. Ja siinä tarvitaan ehkä niin kuin muita kuin kokemusasiantuntijaa sosiaaliselta puolelta. Eli siis tavallaan, että miten me saadaan tämä uusi työelämä ja työnteon tavat myös tukemaan aidosti näitä tarpeita. Kyllä, ollaan taas siellä organisaatiokulttuurissa myöskin vahvasti. Joo. Mika? Tämmöinen kommentti tähän niin kuin uusiin työtapoihin, niin koronan jälkeen tämä Teams on tullut. Mistä niin kuin tavallaan, miten mä sanoisin? Sillä tavalla tämmöinen niin kuin face-to-face kommunikointi, mikä on niin kuin äärettömän tärkeä, koska esimerkiksi tässä tilanteessa nyt on ihan eri tavalla niin kuin läsnä ja vireä kuin Teamsissa. Ja äsken puhuttiin siitä, että kuinka paljon niin kuin semmoista sosiaalista kontaktia ja pallottelua tämmöinen niin kuin ideoiden ratkaisu ja käyminen löytää. Ja musta tuntuu, että tämmöinen niin kuin Teams ei ole läheskään niin tehokas tavallaan tämmöinen niin kuin ongelmanratkaisun alusta porukalla, kun on nämä palaverit ja niin kuin fyysiset tapaamiset ja tämmöistä, koska silloin pystyy niin kuin pienistä ilmeistä jutuista lukemaan, että onko niin kuin porukka tajuaako ne ja onko ne mukana ja onko ne hereillä ja innostuuko ne tästä yhtään. Niin tämmöinen tietynlainen, että se on tullut tosi paljon tämä Teams, mutta tietyllä tapaa taas näkee, ehkä teknologia kyynikkona näkee sen, että se ei välttämättä vie oikeaan suuntaan tavallaan näitä insinöörihommiakaan. Otetaan Helena vielä. Tosi nopea, koska täysin samaa mieltä. Siis meidän viestinnästähän pieni osa, alle 1/3 on itse asiassa sitä, mitä me sanotaan tai kirjoitetaan. Se on kaikki muu sitä, että no ollaanko me tässä kavereiden kesken vai pitääkö pikkasen jännittää. Että näin. Mutta siis vielä tähän, niin millaiset ympäristöt ruokkii sitä yhteen
yhteistyötä, niin mun mielestä hirveän tärkeä pointti, se on Suomen Akatemian tutkimuksesta. Tällä kertaa tämä referaatti niin on turvallisuuden tunne. Että se turvallisuus siinä yrityskulttuurissa, tehdä myös virheitä, klassikko, mutta ennen kaikkea se, että me ei pystytä ikään kuin olemaan luovia, edes insinööreinä, ellei meillä ole sellaista fiilistä, että meillä on lupa toimia ja että me voidaan tuoda se oma osaamisemme. Juuri lupa tuoda se oma mielipide myöskin esille ja ottaa kantaa. Mä oon nyt tästä poiminut, jos mietitään nyt niitä, että minkälaisia osaajia tulevaisuudessa nyt sitten tarvitaan, niin mä oon poiminut jo, että siellä täytyy olla aika hyvät työelämätaidot, pitää tulla juttuun muiden kanssa, pitää osata argumentoida omia ehdotuksia ja ideoita ja pitää mielellään olla hyvin laaja-alainen näkemys ja poikkitieteellinen. Mitäs muuta? Aika isoja vaatimuksia sinänsä, mutta mitä muuta pitää ymmärtää tulevaisuudessa tekijän, joka haluaa olla nimenomaan teknologia-alalla ratkomassa näitä dilemmoja? Perttu. Niin, no mä sanoisin, että mitä teknologisemmaksi tai digitaalisemmaksi varsinkin yhteiskunta kehittyy, niin se vaatii vastapainoa. Sitä inhimillisemmäksi meidän pitäisi myös tulla, jotta me sitä teknologiaa käytetään viisaasti. Että kaikki, mikä erottaa meidät koneesta, niin se korostuu. Mitä mä saan sulta, mitä mä en saa ChatGPTltä niin, tai Googlelta tai miltä algoritmilta. Niin kyllä tässä voisi ChatGPTkin. Mutta siis miettikää, vaikka tämä, mitä sanoit, niin että kehollinen viestintä, niin ChatGPT ei katso mua silmiin. Se ei kosketa mua olalle, se ei hengitä, se ei ole läsnä. Kun ChatGPT on hiljaa, se on eri asia, jos me ollaan tässä hiljaa. Eikö vaan? Se ei laita itsensä likoon koskaan. Kaikki maailman tieto, mutta ei se välitä musta. Meidän pitää vaan tuoda se niin esiin, että mitä sellaista mä sulta saan, mitä mä en saa niin vaihtoehdolta. Ja monet sellaiset taidot, mitä me nyt tullaan arvostaa enemmän, myötätunto, uteliaisuus, välittäminen, ystävällisyys ja niin edelleen, niin nehän on vähän semmoisia hähmäisiä, ainakin jos niitä pitää mitata. Että on se helppoa niin kuin matikassa ja kieliopissa sanoa oikea ja väärä, mutta sitten kun se tulee vaikka luotettavuuteen, että miten sitä opetetaan, miten sitä tehdään testi, niin se voi olla haaste tulevaisuudessa kehittää semmoista osaamista, jos me ei saada niin kuin realisoitua sitä helposta, ainakaan perinteisillä mittareilla. Niin se on ehkä se haaste. Ja toinen sitten semmoinen, niin kuin, mitä tulee osaamiseen, niin meidän pitää vaan ehkä sitten alkaa niin kuin luottaa vähän niin kuin näkymättömään. Siis siinä mielessä, että vaikka empatia, jos mietitään, että on tutkimuksia siitä, että jos lääkäri on empaattinen potilasta kohtaan, niin potilas paranee nopeammin. Kuinka pitkään ne lääkärikäynnit on? Ehkä vartti. No riittääkö se empatian näkökulmasta, niin ei ehkä niin kuin, ei kunnolla, koska ei me ehditä kunnolla pysähtyä kohtaamaan. Niin joku voisi sanoa, että no annetaan puoli tuntia. No mutta joo, sittenhän se ehkä empatia ehtii toimia ja se vaikutus saadaan siitä potilaaseen myös, mutta sitten joku sanoo, että eihän se kannata. Eihän se olisi niin systeemille olisi tehokkaampaa 15 ja ehkä 10. Niin silloin tavallaan meillä on selvästi paljon tutkimusta tästä, että se hyödyttää, mutta miten se vaikuttavuus, jos me ei satsata inhimillisiin taitoihin, niin sehän tulee kalliiksi. Niin osataanko me tämä tavallaan tuoda esiin just siellä niin organisaatiokulttuurissa, että meidän kannattaa satsata johonkin, mistä me ei ainakaan heti saada tuloksia, tai se on jotenkin näkymätöntä. Joo. Se on ehkä yksi haaste siinä osaamisen kehittämisessä. Joo. Mitäs muita haasteita keksitään? Siis voisin ottaa niin vaikka, mistä niin on paljon ollut puhetta, tämä tekoäly vaikka. Tavallaan niin semmoisena niin haasteena ja mahdollisuutena, mutta niin se on onneksi semmoinen homma, minkä itse näkee, että se meitä insinöörejä poista, koska tekoäly on kumminkin semmoinen systeemi, mihin on vaan niin kuin opetettu tavallaan niin kuin aikaisempia ratkaisuja, mistä se pyrkii löytämään sen parhaan aikaisemmin tehdyn ratkaisun. Ja se ei koskaan niin kuin asiakkaalle kelpaa, koska se haluaa sen uuden ja paremman ratkaisun. Eli tarkoitatko, että osaamisen kannalta niin täytyy ymmärtää tekoälyn mahdollisuudet, mutta myöskin mahdolliset rajoitukset tavallaan, että tekoäly voi olla semmoinen niin kuin yksi työkalu sillä taustalla jossain vaiheessa, kun joku oppii sitä vaikka insinöörihommiin tekemään tavallaan, niin millä voit pallotella ja etsiä ideoita ja vähän niin kuin jotain, mutta se ei voi antaa sitä ratkaisua tavallaan, että sitten sun pitää ottaa se vastuu ja tehdä se ratkaisu tavallaan. Ennen kuin jatketaan näitä osaamistarpeita, nopea kierros. Asteikolla 4–10, kuinka paljon rakastat tekoälyä? Helena. 4–10. Joo. Kuinka paljon tämä teema miellyttää? 6 ja 7 välissä tällä hetkellä. Okei. En käytä aikaa perustella. Joo. Pääset kohta perustelemaan. 4, koska se rapauttaa, kun se rapauttaa ihmisen tämmöiseen kognitioon ja tämmöisen oppimiseen. Että jos sä alat siihen luottamaan ja käyttämään, niin että sä niin kun
itse oppii ja sulla ei tule semmoista omaa luottamusta siihen omaan tietoon ja ymmärtämiseen, vaan sä luotat siihen, niin silloinhan sä oot niin kuin täysin onneton tekemään mitään päätöksiä tai oppimaan mitään tai jotain, että hyvin. Ehkä sitä jotain hyötyä tulee jossain en mä tiedä, yksinkertaisissa asioissa. Tämä viesti tuli perille. Joo. Riikka. No joo, en tiedä. Nyt se katsoo Mikaa. No joo, mä olen hyvin samaa mieltä Mikaan kanssa. En nyt ehkä ihan noin radikaalisti. Mutta eli olisiko numero, mikä se numero voisi olla? Tämä on semmoinen 5 luokkaa. Okei, pikkasen. Hyvin vahvalla varauksella. Okei, entäs Perttu? Mä oon ikävä, mutta mun mielestä se pitäisi määritellä, että minkälaista tekoälyä. Että vaikka kuratoiva, minkä päälle sosiaalinen media on rakennettu, eli valikoiva tekoäly, eli suosittelujärjestelmä on taas ihan edes joku generatiivinen, mikä taas vaikka ChatGPT keskustelee meidän kanssa. Että vaikka kuratoivalle, niin mä sanoisin joku 7, että se voi auttaa sua löytämään kiinnostavia asioita, mutta se voi myös polarisoida sua, eikö vaan? Mutta generatiivinen, no ehkä sitten 7 myös, koska me voidaan mullistaa koulutus sillä, mutta me voidaan myös rapauttaa sun ajattelu. Eli sekin on semmoinen, mikä menee monesti niin kuin yksi möykky, vaikka siellä eli olisiko siinä osaamisessa juuri niin kuin asioiden eri näkökulmat, semmoinen oikeanlainen kyseenalaistaminen silloinkin, kun kaikki ikään kuin katsoo samaan suuntaan ja menee jonkun tietyn innovaation perässä. Olisiko siinä, Helena, yksi tämmöinen osaamistarve myöskin? Joo, kyllä änkyröintiä aina tarvitaan, koska se on nimenomaan... Se oli paremmin ilmaistu. Niin, se on niin kuin haastamista ja näin. Mutta ihan niin kuin vakavasti puhuen, tästäkin yllätys on tehty selvitystä. Meillä on esimerkiksi semmoinen kuin osaamispulssi.fi-sivusto, jossa on käyty teknologiatoimialojen osaamistarpeita. Ja siinä on käytetty tekoälyä, eli on pistetty tekoäly nuuskimaan toisaalta rekryilmoituksia ja toisaalta tutkimuspapereita, siis tutkimusartikkeleita ja katsottu, niin kuin, että what lies ahead, mitä tälle tulevaisuudessa on. Ja näiden ristiinpölytyksestä on sitten katsottu, että minkälaisia osaamistarpeita on ja mitä yritykset niin kuin hakevat, miten he sanottavat itse sen. Niin sieltä nousee esimerkiksi suunnittelupuolella ja meidän myös asiakastoimialoissa, niin yllätys, energiaan liittyvät osaamistarpeet, energiatehokkuuden parantaminen, hyvin sellaisia niin kuin klassisia insinööritaitoja. Sieltä löytyy ICT, teollinen internet, kaikki automaatio, digitalisaatioasiat, miten niitä niin kuin käytetään sitten paremmin vaikkapa toiminnanohjaukseen, ennakoivaan kunnossapitoon, whatever. Sieltä löytyy kiertotalousmateriaalikysymykset, mutta sitten sieltä löytyy näitä tällaisia metataitoja, vuorovaikutus, johtaminen, myös luovuuden johtaminen. Sitten siellä oli markkinointi, myynti, no yllätys, niitä varmaan haetaan sellaisia. Mutta ehkä se viisaus on tässä se, että joka ikisen meistä, ainakin jos mä reflektoin noin 35 vuotta jatkunutta työuraani, niin jokaisen meistä niin kuin toimenkuva muuttuu ja sinne tulee niin kuin painotuksia. Ei sinne välttämättä ihan kokonaan uusia taitovaatimuksia. Ihan hyvin tässä niin kuin insinöörinä on pärjännyt, mutta silti mun on pitänyt ikään kuin suunnata sitä ajatustani ja ottaa koppia sitten, että osaan puhua nyt auttavasti vaikka tekoälyn tuomista mahdollisuuksista teknologiayrityksissä. Että se on semmoista niin kuin upgradeausta, mitä vaaditaan suurimmalta osalta meistä. Ja sitten on 2 äärilaitaa, mitkä näkyy myös selvityksissä. Eli meillä valitettavasti tulee myös niitä tehtäviä, niitä ammatteja, niitä taitoja, joille ei ole enää kysyntää. Kopiolaitoksen hoitaja, kuka muistaa sellaisen ammatin. Tai Helenhän ilmoitti nyt, että hiilikasan niin operoija, niin sitä ei enää tarvita. Ja sitten toinen äärellä ihan kokonaan uudet tehtävät. Meillä on vaikkapa tekoälyopettaja tai virtuaalisafarioppaita tai erilaisia fansseja toimen. Ja näiden metataitojen erilaisia. Juuri näin. Mutta siis mun ehkä viesti on tässä se, että niin me turhaa siitäkin niin kuin ajatellaan ikään kuin olisi yksittäisiä uusia taitoja tai osaamisia, kun se yleensä on itse asiassa aika suurella osalla meissä semmoinen niin kuin evoluutio. Että sä niin kuin tajut, että mun pitää nyt ehkä tästä nyt saada joku koppi. Oppia käyttää sitä Teamsia ja saada se himskutin jako päälle siitä esityksestä. Sekin on uuden taidon oppimista. Kyllä tekin, jos mä nyt teitä kahtasiin katson, niin varmaan osaatte vähän erilaisia asioita tällä hetkellä kuin uran ihan alkuvaiheessa. Tai enemmän ainakin asioita. Kyllä, juuri näin. Joo. Että hommat ikään kuin muovautuu matkan varrella. Päivittäistä oppimistahan tämä on, tämä työ, että päivittäin tulee uusia asioita. Kyllä, mutta sehän on vain armollista, että täytyy välillä unohtaakin jotain. Ja toivottavasti ne on turhia asioita, sitten semmoisia vanhaksi menneitä.
Tässä vielä lopussa semmoinen teema tekisi mieli ottaa esille kuin vapaus ja vastuu. Siis meillähän on valtavasti vapauksia ja tekin sanoitte, että te voitte keksiä mitä tahansa ja kaikki kyllä ratkaistaan, mutta miten te kuvailisitte sitä vastuuta, jota teknologia-alan ihmisillä tai jota he kantavat omassa työssä? Riikka? No mä ainakin kyllä tunnen sen nahoissani sen vastuun, että työtä tehdessä niin kyllä mulla on vastuu siitä, että mitä me suunnitellaan, tai meillä on vastuu siitä, että mitä me suunnitellaan, että se on turvallinen käyttää ihmisille ja se on suunniteltu niin, että sitä on helppo ja turvallinen käyttää ja kaikkien säädösten mukaisesti tehty, niin se vastuu on siinä, että ei siitä pääse millään eroon. Tulee tekoälyä tai mitä tähän työkaluksi, niin kyllä se vastuu ihmisillä kumminkin säilyy siinä. Ihmisillä ja ihmisistä. Kyllä, juurikin näin. Joo, ja ehkä semmoista justiin tähän niin kuin vapaushommaan liittyen tavallaan, että on tätä erilaista keskustelua koko ajan kauheasti pöhinää niin kuin teknologiasta tavallaan. Että sitä on niin kuin semmoista niin kuin vapaata keskustelua ja kuinka sitä pitäisi soveltaa ja miten pitäisi käyttää. Ja on tullut viimeisenä tämä tekoäly ja oma ura aikana näitä on ollut vaikka kaikkea niin kuin mitä ihmeellisempää tavallaan siinä semmoista korkealentoista juttua, mutta niin siinä on sitä tiettyä niin kuin semmoista niin kuin vapautta ja mistä voi hakea niin kuin niitä ideoita, mihin tulevaisuus vie, mutta tuo Riikan mainitsema vastuu kumminkin, että kaikki mikä suunnitellaan, meidän pitää omalla nimikirjoituksella vahvistaa, esimiehen pitää vielä vahvistaa, jonkun viranomaisen vielä hyväksyttää, niin se vastuu on vaan niin kuin suuri. Ja sen pitää vielä toimia. Joo, ja sen pitää toimia, ja se ei riitä, että se toimii kerran, vaan sen pitää toimia ehkä 20 vuotta, ja justiin tämä, että se on niin kuin turvallinen ympäristölle ja ihmiselle, niin tekee sitä niin kuin vastuuta tavallaan todella paljon tähän hommaan. Mites meidän laitahyökkäjät kokee vastuullisuuden? Mulla on ehkä nopea tuohon, koska miten se oli äsken änkyröidä saa, niin vapaus, vastuu, mutta mä toisin valta ja vastuu parin tähän keskusteluun sen takia, että niin samalla kun se asiantuntija tekee niitä valintoja yksin tai yhdessä muiden kanssa, niin itse asiassa se määrittää tyypillisesti sen ratkaisun koko sen elinkaaren toiminnallisuudet. Siellä on totta kai niitä ominaisuuksia, vaikka turvallisuus, mutta pointtina on, että se päätös, joka tehdään tänään, niin sen vaikutukset näkyvät. Ja sitten toisekseen asiantuntijoilla on tai minä ainakin haluaisin nähdä ja kokea niin, että asiantuntijoilla on valtaa sen osaamisensa kautta. Tavallaan minulla on tietoa siitä, kuinka tuo toimii. Minä voin kertoa, että näin se toimii tai näin se ei toimi. Eli minulla on valtaa sitten ikään kuin vaikuttaa siihen, millaisia päätöksiä tehdään. Ja se tuo valtavan suuren vastuun, että mä en voi heitellä sinne mitä vaan että pitää olla niin kuin oikeasti jalat maassa ja vastuu siitä, että tämä mitä minä nyt suosittelen, kerron, ratkaisen, päätän, niin se on hyväksi sille kokonaisuudelle ja sen tavoitteen mukaista. Nimenomaan teknologia lyö aina kyvykkyyttä ja sitä kautta valtaa ja se luo aina uutta vastuuta. Ja se on ehkä se, niin kuin, että kuka sen vastuun ottaa ja mistä se vastuu on. Onko se siitä käyttäytymisen muutoksesta vai arvojen muutoksesta vai ilmastosta. Että pitäisi olla niin kuin tosi tarkka just, että mistä puhutaan, koska jos joku ymmärtää algoritmeja, niin sillä on vastuu toimia tavalla, että jos sä ymmärrät ne, niin älä käytä sitä väärin, eikö vaan? Niin toi on niin kuin, aina kun me kehitetään teknologiaa, niin siitä syntyy vaikutuksia. Ja monesti ne vaikutukset tai ne seuraukset karkaa tavallaan sen kehittäjän tai sen insinöörin tai sen tutkijan. Niin kuin, se karkaa vallan käsistä. Niin, tai niin kuin aikeista. Et jos mä niin kuin, ChatGPT pari viikkoa sitten tuli tieto, että se on oppinut tekemään tutkijatason kemiaa. Tarkoittaa, että se voi vaikka valmistaa pommeja. Niin se selvisi niille kehittäjille itselleen samalla, kun se oli jo siis lähetetty, se oli jo 100 miljoonalle ihmiselle lähetetty tämä kyvykkyys, kun se vasta heille itsellekin valkeni. Niin kun teknologia kehittyy nopeammin, niin tavallaan eihän tähän pyritty. Ei me pyritty niin kuin luomaan mahdollisia katastrofeja, mutta se vähän niin kuin karkaa siitä niin kuin tarkoituksesta. Eikä sen tarvitse olla niin kuin uutta digitaalista teknologiaa, vaikka kylpyhuonevaaka, jos mietitään. Se oli historiallinen juttu, koska ekaa kertaa koskaan voitiin niin kuin mitata tarkasti, että paljonko sä painat ja se mahtui kaikkien niin kuin kylppäriin. Niin mitä siitä seurasi, kun mentiin vuosikymmenen eteenpäin? Kun me saatiin objektiivinen mittari sun painosta, niin meistähän tuli tosi
fiksautuneita siitä, että me alettiin yhdistää se terveyteen. Vaikka meillä on pitkään tiedetty, että on niin monia muita asioita, mitkä pitäisi ottaa huomioon, lähtien vaikka kehomassa-indeksistä ja sydämen sykkeistä ja niin kaikesta. Mutta nyt kun meillä on aina tämmöinen työkalu, niin me kaikki katsotaan sitä painoa. Eihän ne varmaan ne insinöörit ajattelevat, että nyt me tehdään kaikista pakkomilteistä sun painosta niin, että sä unohdat kaikki muut terveyden asteet. Että se ei ollut tarkoitus, mutta niin kävi. Niin tavallaan se, että kun puhutaan niin kuin vastuusta, niin mihin se vastuu ylettää ja mitä me edes voidaan niin kuin ennustaa, että miten tämä muuttaa niin kuin ihmisten käyttäytymistä. Että vaikka Teams, kun mainitsit aikaisemmin, että se niin kuin tuntuu niin kuin köykäisemmältä, niin kyllähän, niin kuin mä sanoin, kaikki teknologiat kehittyy jostain arvosta. Teams on tehokas, nopea, kätevä, mutta onko se parempi? Niin ei välttämättä. Ja tämä on se, että monesti digitalisaatio jotenkin perustellaan sille, että me tehdään tästä niin kuin tehokkaan, me optimoidaan, me digitalisoidaan. Mutta jos me ei tehdä siitä parempaa, niin kannattaako se tehdä? Eli jos mehän voidaan kaikki kaupat ja kirjastot ja pankit tehdä tehokkaammaksi, että ne robotit pyörittää niitä. Se toimii paperilla ja säästetään paljon rahaa, mutta tuleeko kirjastosta parempi? Niin tämä on ehkä se, että kun me mietitään niin kuin vastuuta, arvoja ja teknologiaa, niin pitäisi olla perillä siitä, että mitä me tavoitellaan, ettei käy niin, että se yllättää, että 100 miljoonille lähti niin kuin tutkijatason kemistin kyvykkyydet, mitäköhän ne tekee niillä. Niin tämä on minusta tärkeää. No hyviä kysymyksiä. Jää vähän ilmaan roikkumaan nyt itse kullekin pohdittavaksi. Mulla on jokaiselle vielä viimeinen kysymys ja todella lyhyt, eikä me oikeastaan perustellakaan näitä. Jos olisit 20-vuotias, minkä ammatin valitsisit itsellesi tällä hetkellä? Helen? Kyllä mä varmaan samoille poluille lähtisin. Insinööriys on kuitenkin paitsi sitä ihmisyyttä, niin myös elämäntapa. Antaa paljon ja on antanut paljon. Tohtori Kuhmonen. Joo, sillä tavalla varmaan, että vieläkin mietin, mikä isona haluaisin olla, mutta insinöörinä aika on ihan hyvin kulunut, on siinä viihtynyt, eli voisin sen katsotaan, ottaa. Tuleeko tästä yhtään ryppyä rakkauteen? Riikka? Suunnittelija se on semmoinen, mikä mä koen vahvasti edelleenkin olevani ja varmasti suunnittelisin jotain, joo. Pertu tulee valmiiksi niin monta ammattia, mutta minkä sä valitsisit? Kun mä kysyin itse saman kysymyksen kerran Ray Kurzweililta, joka on Googlen teknologiajohtaja ja futuristikeksijä ja mitä kaikkea muuta. Ehkä hän halusi provosoida mua, mutta hän sanoi, että ei Perttua kuule mitään järkeä tässä maailmanajassa enää opiskella muuta kuin filosofiaa tai taidetta. Kuule kaikki muu se tulee ja menee, että aloita luonteenlaadusta ja ajattelutaidoista. Sitten sä voit erikoistua, mutta se auttaa sua hautaan. Mä luulen, että toi on aika hyvä. Mä olen silleen, että jopa tämmöiseltä niin nerolta, se oli kiva kuulla. Et luulisin, että okei, kvanttitietokoneet, lohkoketju, blockchain tai siis synteettinen biologia ja jotain muuta, niin ei, filosofia ja taide. Kiitos teille tästä filosofisesta ja osin taiteellisestakin keskustelusta ja kiitoksia teille, hyvä yleisö siellä erilaisten näyttöjen äärellä. Toivottavasti tämä keskustelu antoi avaimia, jos ei nyt ihan suoraan oman elämän tai ammatillisen uran ongelmanratkaisuun, niin ainakin ajatuksia uusiin mahdollisiin tulevaisuuksiin. Ja oikeastaan tässä lopussa vielä saatte nauttia yhden tarinan tekniikan alalle hakeutuneen ammattilaisen arjesta ja miten itse asiassa merkitys voi olla läsnä ihan sieltä pikkupojasta lähtien. Seuraavan insertin Teemun myötä me toivotamme teille mukavaa päivänjatkoa ja Teemun näette myöskin muissa Elotalkin jaksoissa. Kiitoksia tämänkertaisesta. Meidän Varkauden kaupungissa oli tehas, joka on kiehtonut mua alusta asti. Mä oon katsellut sitä aina aitojen takaa ja miettinyt, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Mä oon Teemu Turunen ja lähtöisin Varkaudesta. Mä opin oikeastaan työn merkityksen ja tärkeyden jo lapsena. Että mun vanhemmat teki pitkää päivää energiatuotannon ja teollisuuden parissa ja se oli tosi tärkeä asia. Ja mua kiinnosti aina matemaattiset aineet ja luonnontieteet ja mä pääsinkin sitten paperilla Jyväskylän fysiikan laitokselle opiskelemaan ja jatkoin siitä vielä sitten ympäristötieteiden lisensiaatiksi. Pääsin työssäni tuotekehityksen parissa sisään Varkauden tehtaan. Pääsin näkemään, miltä sillä aitojen takana oikeasti näyttää. Mä pyrin aina sanomaan lähtökohtaisesti asioihin kyllä. Ja ihmiset ja monet sattumat on kuljettanut mua kohti elomatiikkia. Työkokemus ja opiskelut on antanut mulle semmoisen konsultatiivisen otteen ja sitä tarvitsen työssäni liiketoiminnan kehitysjohtajana. Mä teen työtä energiaratkaisujen sekä bio- ja kiertotalouden parissa ja mä haluan
haluaa osaltaan pelastaa maailmaa, että tämä maapallo olisi parempi paikka tuleville sukupolville.